Tervehdys kaikille. Tervetuloa mukaan samassa verkossa koulutukseen. Minä olen Kaisa Honkonen Suomen e-oppimiskeskuksesta ja sain kunnian johdatella tähän meidän ensimmäiseen osioon onnistunut hybridiopetus. Jos me ajatellaan hybridiopetusta itsessään, ja tutkitaan kirjallisuutta, niin termihän ei suorastaan ole mitenkään uusi. Se on tullut laajempaan käyttöön ja sitä myötä myöskin sille on tullut erilaisia käyttötarkoituksia. Hybridiopetusta voidaan toteuttaa monella eri tavalla, esimerkiksi samanaikaisopetuksena tai esimerkiksi tämmöisenä vuoroviikkojärjestelmänä. Jos me ajatellaan opettajan kannalta ja toisaalta myös oppijan kannalta, niin tämä tulee vaatimaan enemmän ja enemmän suunnittelua ja pedagogista suunnittelua, jotta me saadaan hybridiopetus toimimaan ja toisaalta myöskin lisäämään sitä oppimista. Tässä meidän ensimmäisessä osiossa on tarkoitus lähteä liikkeelle ihan siitä, että mitä hybridiopetuksella tarkoitetaan eri oppilaitoksissa, toisaalta myöskin eri opettajilla ja toisaalta eri oppiasteilla. Se on jännittävää, kun me lähdetään keskustelemaan, niin aika usein meillä jokaisella on hieman erilainen käsitys siitä, mitä hybridiopetus on. Ja onkin tosi mielenkiintoista, kun yhdessä kokoonnutaan sitten, niin keskustella vähän teidän käsityksistä, mitä te olette ajatelleet, että hybridiopetus olisi. Ja toisaalta sitten siitä, että millä tavalla nyt sitten, kun yhdessä kokoonnutaan, niin millä tavalla tämä käsitys kenties vähän muuttuu. Jos me hybridiopetusta ajatellaan, niin meidän täytyy asettaa sille kuitenkin oppimisen kannalta tavoitteita. Mitä me tavoitellaan, kun me hyödynnetään hybridiopetusta opetuksen keinona? Silloin meidän täytyy miettiä sitä, että mitä tapahtuu etätilanteissa, mitä tapahtuu lähitilanteissa ja onko meillä erilaiset tavoitteet näihin tilanteisiin. Mitä ei voi oppia etänä, mitä täytyy ihan oikeasti ja mikä kannattaa tehdä yhdessä lähiopetuksena. Sitten meidän se, että miten me tähän tavoitteisiin päästään, minkälaiset harjoitteet meitä siinä tukee, onko jotain muita mahdollisuuksia hyödyntää digitaalisuutta tämän tavoitteiden seuraamisessa tai kenties asettamisessakin. Ja tämä kaikki kokonaisuudessa, niin tämä tuo sitä, että meillä on mahdollisuus käyttää uusia teknologioita ja toisaalta se teknologioiden käyttö pedagogisesti järkevästi voi vaatia uusia pedagogisia taitoja niin opettajalta kuin sitten toisaalta myöskin sieltä oppijan puolelta. Ja tässä kohdassa nyt kun lähdetään liikkeelle, niin on hyvä ruveta miettimään, että mitä ne taidot ovat ja miten niitä tullaan sitten vahvistamaan tai miten niitä pitäisi vahvistaa. Tässä koulutuksessa meitä on 4 nyt tänään tähän ensimmäiseen osioon tulee mukaan. Pia Keihäs vetää opintopiiriä sitten kun tavataan yhdessä. Minä, Lehtorannan Jukka ja sitten Vainio Leena, niin yritetään tuoda tätä asiantuntijuutta ja näitä asiantuntijapuheenvuoroja tämän hybridiopetuksen ytimestä. Minkälaisia ajatuksia sieltä herää ja me teitä johdatellaan, toimitaan vähän kipinämikkoina tässä alkuun ja tuodaan niitä ajatuksia, joilla sitten päästään siinä yhteisessä opintopiirissä sitten alkuun. Ja näitä ajatuksia työstetään sitten etäjaksolla, kunnes kokoonnutaan jälleen kerran yhteen reflektiotapaamiseen. Tervetuloa mukaan ja tervetuloa tähän meidän yhteiseen samaan verkkoon.